Lontoon kisat 1908 on ollut monellakin tavalla aika mielenkiintoiset kisat. Silloin sarjassa alle 93 kiloa nimenomaan painissa hän kohtasi Werner Weckmannin 3 kertaa, voitti ensimmäisen loppuottelun, mutta sitten tapahtui jotain, joka oli ainakin minulle kohtuullisen uutta. Enpä ole minäkään kyllä mistään kirjoista liiemmälti tuommoista asiaa selville saanut tai lukenut, että todella kysymys olisi saattanut olla sopuottelusta. Esko Lintala, joka vuonna 1984 teki Yrjö Saarelasta kirjan otsikolla Painimatto ja aristokraatti, niin siinä kirjassa todetaan, että kun ensimmäisen ottelun Saarela voitti 2 minuutissa ja toisen Weckmann sitten, tai ottelujen välisellä tauolla olisi sitten Saarelan kertoman mukaan Weckmann tullut pyytämään sopuvoittoa ja tarjonnut rahaa ja apua kieliasioissa ja niin edelleen, niin Saarela oli todennut, kyllä se sopii. Mutta tietenkään sitä ei koskaan saada varmasti tietoa, miten näin kävi, mutta Saarela itse oli maisteri Okkolalle vanhoilla päivillään tunnustanut, että näin tässä oli käynyt. Ja sitten toisen ottelunhan Weckmann voitti 2 minuutissa ja jouduttiin tuohon 3. otteluun. Ja siinä sitten joku sivullinen oli kuullut, että Weckmann oli sanonut myös, että jos annat nyt minun voittaa, enää koskaan ole sinun tielläsi tulevina vuosina. Sinä olet lisäksi nuorempi ja tulevaisuus on sinun. Se tuntuu vähän hassulta, kun ottaa huomioon, että näin miesten välistä ikäeroa oli vain 2 vuotta. Weckmann oli vain 2 vuotta vanhempi, mutta kuitenkin tuossa 3. yhteenotossa pojat sitten, tai miehiähän tietysti he silloin jo olivat, 15 minuuttia siinä painittiin ja otteluaikana miehet jopa keskustelivat keskenään. Kai siinä sovittiin sitten jostain ehdoista tai mitä lie puhuneet. Ja niin kävi, että lopulta sitten Weckmann helpon näköisesti tuon ottelun voitti ja varmisti itselleen kultamitalia. Ja näin hänestä tuli Suomen ensimmäinen olympiavoittaja. Mutta näiden tietojen perusteella tuo ensimmäinen olympiavoittaja olisi voinut olla myös Yrjö Saarela. Weckmann on kuitenkin virallisesti. Niin, onko historia sitten loppujen lopuksi eksaktia tiedettä vai ei, se on hyvä kysymys. Ja toinen asia on tietysti se, että kun sanoit se 15 minuuttia, niin minkälaisia ehtoja siinä on käynyt. Ja aina välillä Yrjö Saarela on puristanut kovaa Weckmannia ja sanonut, että ei tuo nyt ihan hyvältä kuulosta, mutta ilmeisesti sopuun on päästy. Mene ja tiedä, ei näyttöä, mutta vahvasti se kiertää ja monesta suusta se on kuultu.